No niin, nyt tänne lavalle juttukumppanekseni on saapunut Noora Kotilainen, joka on Susanna Hastin kanssa toimittanut tällaisen Uusia polkuja suomalaiseen tutkimuskenttään avaaman teoksen Sodan pauloissa, militarismi suomalaisessa yhteiskunnassa. Tuossa me Vilho Harleen kanssa äsken keskusteltiin rauhantutkimuksesta, joka on jo pitkään Suomessakin olemassa ollut laajahko kenttä. Mutta teillä on nyt sitten Susannan kanssa, olette ollut keskeisesti mukana luomassa nimenomaan kriittistä militarismitutkimusta. Ja tämä teos tietenkin on ja tulee olemaan varmasti keskeinen viitekohta sellaisen tutkimuskentän luomisessa Suomessa, mutta onko se syntymässä? Onko sä nähnyt, että tulee nyt niin kuin kriittistä militarismitutkimusta enemmän? Tämä on jo jonkin aikaa sitten tullut, ei kovin pitkä aika sitten, ehtinyt tulla jonkin verran palautetta, säkin olet usein haastatteluissa, niin millainen fiilis sulla on, että onko semmoista pöhinää, että tämä nyt otetaan niin kuin tosissaan, ja kohta meillä on kriittisen militarismitutkimuksen tutkijoita Suomessa enemmänkin? Siis meidän tämmöinen matalan kynnyksen ajatus oli tietenkin se, että me hankitaan tässä itsellemme professuurit tältä alalta, mutta kyllä musta oikeasti tuntuu, että militarismi ja militarisaatio-sanoja jopa käytetään Suomessa enemmän. En tiedä, voidaanko ottaa siitä itsellemme kunniaa, mutta asioista puhutaan enemmän ja ihan ehdottomasti siis opinnäytetöitä tehdään. Me ollaan tällä hetkellä Leena Vastapuun kanssa kokoamassa Kosmopolis-tiedelehden erikoisnumeroa militarismista Suomessa. Ruotsalaisten kollegoiden kanssa ollaan tehty paljon niin kuin Pohjolan militarisaatioon liittyen ja muuten pohjoismaalaisten kanssa. Et kyllä tämmöinen niin kuin keskustelu mun mielestä täällä on lähtenyt ja se ehkä on niin kuin jollakin tavalla reaktiivista myös tähän tilanteeseen, maailmanpoliittiseen tilanteeseen Euroopassa tällä hetkellä. Mutta siis vähän korjaan sitä, että tämä ei ole siis meidän keksintö tämä kriittinen militarismitutkimus, vaan se pohjaa tämmöiseen sotatieteistä ja kansainvälisen politiikan ja politiikan tutkimuksen oppialoista yhdistyneeseen disipliniin, mikä on muualla Euroopassa, Briteissä, Jenkeissä aika kauankin jo ollut ja nimeltään Critical Military Studies. Ja sitten tämä niinku meidän tavallaan agenda on ollut tuoda sitä keskustelua nyt sit Suomeen eri tavalla, koska vaikka meillä sitä rauhantutkimusta on ollut, meillä on kansainvälisen politiikan tutkimusta ja erilaisten kriisien ja sodan tutkimusta, mutta meillä se katse on hirveän pitkälti, ja siis tietenkin myös sotatieteellistä tutkimusta lähinnä maanpuolustuskorkeakoulussa, niin meillä se katse on ollut niin kuin muiden kriiseissä jossain kaukana, ei niinkään meidän omassa militarisaatiossa, niin me ollaan nyt päätetty kääntää tätä katsetta hieman omaan napaan ja tähän meidän yhteiskuntaan, ja sitten taas erilaisena lähtökohtana sodan tutkimukseen kuin sotatieteissä, jotka niin kuin siis Suomessa on keskittynyt sinne maanpuolustuskorkeakouluun, joka on siis osa sotilasorganisaatiota ja heidän eetoksenaan on sitten se, että sen tutkimuksen pitää jollakin tavalla palvella maanpuolustuksellisia tarkoituksia, niin meillä on niin kuin ajatus, että sitä sotilaallista valtaa voitaisiin kriittisesti ja purkaen tarkastella, että tämmöinen niin kuin uusi näkökulma niihin asioihin, mitä jollakin tavalla ehkä muuten on kuitenkin vähän hajallaan tutkittu. Ja joo, kyllä musta tuntuu, että tämmöistä pöhinää jonkin verran on. Joo, tuossahan oli näistä sotatieteellisistä putiikeista puhuitte jonkin verran, ja mun mielestä aika kivasti tuotu esiin, kun teillä oli huomioita siinä, oliko se siellä viimeisessä luvussa muistaakseni, että kun käy puhumassa, yksi on niin kuin käydä puhumassa jonkinlaisen kääntyneelle seurakunnalle. Oletuksena vähän niin kuin samanhenkistä jengiä, mutta sitten te kuvailitte, että mitä te käytte puhumassa sitten niin kuin sotatieteilijöille ja sotilaille ja muille, ja kuulosti siltä, että siinä kuitenkin jonkinlaista dialogia ja oppimista tapahtuu. Joo, ja siis se on ollut tosi kiva, ja se on yksi siis kriittisen militarismitutkimuksen, joka nyt sitten tieteellisesti on kokoontunut esimerkiksi tämmöisen lehden kuin Critical Military Studies taakse, niin siellä tosi paljon on siis tutkimusta, jossa tehdään yhteistyötä siis sotilasorganisaatioiden kanssa ja keskustellaan myös sotilaiden kanssa.
koska se on kuitenkin se niin kuin tutkimuksen kohde, ja jos ei sen tutkimuksen kohteen kanssa olla tekemisessä, tämä ehkä liittyy vähän siihen, mitä Vilho Haarle sanoi tästä tutkijayhteisöstä, niin että se on kuitenkin hedelmällisempää aina silloin, jos päästään siihen jonkinlaiseen vuoropuheluun, myös niiden kanssa, jotka ei välttämättä ole samaa mieltä asioista, tai on tottunut tarkastelemaan niitä eri kulmasta. Että se on ollut mulle ainakin ihan hirveän opettavaista, ja niin kuin tarkoituksena on pyrkiä ymmärtämään sitä, miten sotilaallinen valta, sotilaalliset käytännöt ja arvot toimii yhteiskunnassa, ja jos me sitten niin kuin ei olla missään tekemisissä sen putiikin kanssa tai niiden putiikkien kanssa, jossa tavallaan näitä ylläpidetään, niin me ei ole hirveän vaikea sanoa niistä asioista mitään. Me ollaan nyt Susannan kanssa menossa esimerkiksi kahden viikon päästä tuonne Syndaaleniin sotaharjoitukseen tarkkailemaan, miten siellä sotilaat käyttävät ääntä ja miten se liittyy äänen hierarkiaan tai hierarkioihin ja miten se liittyy sotilaalliseen valtaan. Eli Maanpuolustuskorkeakoulukin on tullut niin kuin vastaan. He on antanut meille tutkimusluvan, vaikka kirjakin on jo julkaistu, että he tiesivät, mitä me teemme jollakin tavalla. Että mä toivoisin myös tällaista, ja sen huomasin, että siinä jäi kiinni. Esimerkiksi kun puhui Maanpuolustuskorkeakoulussa kadeteille, opiskelijoille, niin huomasin, että joutuu selittämään erilaisia asioita. Esimerkiksi kriittisyyden käsite oli semmoinen, mihin he tarttuivat, mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten siinä joutui itsekin miettimään, että mitä me täällä tarkoitetaan, miten me nyt niin kuin kerrottaisiin tämä niin, että siitä ajatusten vaihdosta tulisi jotenkin niin kuin hedelmällistä ja että olisi niin kuin vähän sille itsekin auki silmät ja korvat siinä tilanteessa ja olisi kykenevä oppimaan myös siitä, että miten ne niin kuin siellä NS toisella puolella ne asiat nähdään. Joo, kyllähän toi ehkä tutkimuskentäs maailmalla on laajemminkin, että semmoinen myös niin kuin turvallisuuden tutkimus laajemmin, joka ennen oli vaikka meidän alan suurin kansainvälinen konfa, International Studies Associationin konferenssi, niin ennen siellä oli nämä turvallisuustyypit oli usein semmoisia lyhythiuksisia jätkiä yhdysvaltalaisista sotilasakatemioista. Ja nyt siellä on niin kuin feministejä, marksilaisia ja muita niin kuin pyörii siellä keskustelemassa niiden kanssa. Et tuolla niin kuin tutkimuskenessä se dialogi on parempaa. Mutta miten sitten tämä niin kuin yleinen vastaanotto? Mulla on ainakin semmoinen kuva, että jos mainitsee sanan militarismi ja jotenkin niin kuin vihjaa, että Suomessa nyt tämä militarismi ja talvisodan henki on jotenkin valloillaan, niin samalta taholta voi tulla niin kuin ensireaktio, että kommari valehtelee, ei todellakaan ole. Ja seuraava lause on, että on ihan oikein, että rautaa rajalle ja kaikki aseisiin ja nyt niin kuin koulutuksen kaikki. Eli se, niin kuin, se on vähän, että kuka sen sanoo ja miten sen sanoo, että militarismin olemassaolo kielletään, mutta samalla sitä fanitetaan aika paljon. Siinä on semmoinen, siinä on hirveän paljon varmaan myös sitä, että miten sen sanoo ja kuka sen sanoo, että omalla tavallaan mä luulen, että me ollaan Susannan kanssa ja muiden kollegoiden Saara Särmän ja Leena Vastapuun ja en nyt kaikkia tässä mainitse, mutta heitä on kuitenkin enemmän myös tällaisia niin kuin feministisiä sodan tutkijoita, KV-politiikan tutkijoita tässä maassa, jotka käsittelee sitten sotaa aiheena, niin mutta ehkä se, että sen nimenomaan, niin kuin tutkija lähtee monesti, niin määrittelee sen käsitteen, että me ei tarkoiteta militarismilla sotahulluutta. Me tarkoitetaan militarismilla sotilaallisia arvoja, käytäntöjä ja sitten taas militarisaatio on se prosessi, missä ne niin kuin, yhteiskunnan eri sektoreilla, osa-alueilla, itse asiassa kaikista niistä, niin kaikilla niillä, niin jollakin tavalla vahvistuu ja näkyy eri tavoin. Ja sitä me niin kuin pyritään tuossa kirjassa tarkastelemaan. Ja sitten se, että me ollaan kutsuttu tätä ilonpilaajan tutkimukseksi Sara Ahmedin vanavedessä, eli ilonpilaaja on se, joka aloittaa keskustelun sellaisesta aiheesta, josta ei haluta kuulla. Ja rupeaa puhumaan vaikka heterohäissä siitä, että minkä takia nyt homoseksuaalit sitten ei pääse naimisiin. Ja kaikki on silleen, että ei nyt tämä on vähän kiusallinen tämä aihe. Mutta ilonpilaaja on myös usein se semmoinen hahmo, joka niin kun nähdään, että tämä niin kun viestin tuoja muuttuu itse ongelmaksi. Ja tämä on ehkä se, mitä sä niin kun tavallaan tuossa kuvasit, että käydään heti kimppuun. Mutta musta tuntuu, että me ollaan kyllä niin kun aika vähän mun kimppuun tai meidän kimppuun on sitten kuitenkaan suoraan hyökätty, että toki tulee tämmöistä palautetta, että he tiesivät jo aloittaessaan, että Suomessa on militarisaatiota tai militarismia, että mitä tämä tämmöinen tutkimus on. Siihen olen tavannut vastata niin, että yhteiskuntatieteissä esimerkiksi jos tutkitaan epätasa-arvoa tai vaikka köyhyyttä, niin ei lähdetä siitä lähtökohdasta, että onko köyhyyttä tai epätasa-arvoa yhteiskunnassa, vaan siitä, että miten se ilmenee. Eli militarisaatiota, militarismia on jokaisessa yhteiskunnassa. Me ollaan hirveän kiinnostuneita siitä, että miten se juuri Suomessa ilmenee. Ja kun viittasit tuohon EISA-konferenssiin, niin siellä me itse asiassa saatiin tämä idea sen lisäksi, että tämä tuli tosi vahvasti mieleen siellä Maanpuolustuskorkeakoulussa töissä ollessani,
niin siellä tuli myös mieleen se, että jännä, että täällä puhutaan näistä asioista tosiaan monissa, tai niin kuin monissa paneeleissa ja on erilaista tutkimusta. Siellä on niitä sotilasorganisaatioiden tutkijoita, sitten siellä on niitä feministejä ja siellä niin kuin on queer-aktivisteja ja on vaikka mitä. Ja sitten ne puhuu näistä asioista niin kuin hirveän eri tavalla, että miksi meillä ei puhuta. Ja me myös kuunneltiin sitä, että se puhe niin kuin sodasta ja militarismista yhteiskunnassa on hirveän erilaista jossain Briteissä, missä on esimerkiksi palkka-armeija, ammattilaisarmeija. Ja meillä sitten taas armeija, puolustusvoimat pelkästään vain niin kuin yleisen asevelvollisuuden, miehiä koskevan asevelvollisuuden kautta koskettaa tosi suurta osaa yhteiskunnasta. Ja me kiinnostettiin siitä, että nämä keskustelut on aivan erilaisia, että miksi meillä ei ole sitten tavallaan tehty tätä ja tarkasteltu näitä näin. Musta tuntuu, että kyllä semmoinen niin kuin hyökkäävä kritiikki tätä viestintuojaa kohtaan niin kuin hiljenee, kun puhutaan siitä, että ei me olla niin kuin vastahangassa tavallaan kenenkään kanssa, eikä me syytetä, että sinä siellä olet militaristi, vaan niin kuin, että meillä on tämmöinen käsite kuin mielen militarisaatio, minkä kautta me ollaan käsitelty sitä, että me kaikki ollaan kasvattu tässä yhteiskunnassa, ja me kaikki ollaan jollain tavalla militaristeja, ja se näkyy meidän kaikkien käytöksessä, se on meidän historiassa, se on niin kuin joka puolella, että se ei ole myöskään poissa meistä, vaan että sen havaitseminen omassa itsessään on vähän samanlaista kuin vaikka antirasistinen työ, että sä huomaat ne rakenteiden vaikutukset omassa itsessäsi ja lähdet purkamaan niitä myös niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Ja sillä tavalla mä näen, että me päästään niin kuin muutokseen, niin me ainakin nähdään niitä rakenteita paremmin. Ja tämä ei ole niin kuin kauhean hyökkäävää tutkimusta, vaan tämä on niin kuin semmoista aika keskustelevaa. Joo, sehän tuli siinä esimerkiksi joissain kohdissa, kun teillä oli varmaan toimittajat ja ketkä kirjoitti minkäkin artikkelin, niin kuin itse pohtii, että itse asiassa kun junassa tulee joku sotilasuniformussa istumaan viereen, varmaan nyt helmikuun 22 jälkeen tai jotain, niin tulee oudon turvallinen olo ja se tuntuu jotenkin niin kuin ihan mukavalta samalla kun miettii siis pelastautumisreittejä perheelle, jos niin kuin venäläiset tulee ja hyökkää Suomeen. Kyllä joo, ja sitten yksi meistä meni alkoon ja mietti, että joo, että lasipullosta toi viini sittenkin, että siitä saa tehty sen Molotovin koktailin. Sitten sillä, että mitä mä ajattelen, että mä oon aina vastustanut tätä, ja sitten toinen meistä mietti, kun tai laajamittainen Venäjän hyökkäys Ukrainaan alkoi, niin miettii, että no olipa hyvä, että me kerettiin ostaa ne hävittäjät, vaikka hän oli koko ajan vastustanut sitä hävittäjäkauppaa. Mutta niin syvällä niin kuin meissä kaikissa elää kuitenkin tällaiset, jos me ei niin kuin suostuta myöntämään sitä, jos me ollaan vaan se, että minä en ole militaristi, nuo tuolla ovat nuo pahat sodanlietsojat, niin silloin se ei se viestikään mene sillä tavalla perille samalla tavalla, että ei niitä rakenteita pysty sillä tavalla hajottamaan eikä näkemään selvästi, jos ne vaan niin kuin näkee toisessa. Että tämä on ehkä sitä, että niiden muiden kriisien ja muiden niin kuin pahuuksien tai typeryyksien tutkiminen on usein paljon helpompaa kuin sit se niin kuin omaankin niin kuin itseensä katsominen. Että totta kai rakenteet vaikuttaa meihin kaikkiin. Että se olisi typerää sanoa jossain muussa kontekstissa tätä. Mutta tässä kontekstissa sitä ei ole Suomessa hirveästi sanottu. Joo. Jos mietitään Suomen erityisyyttä ja tavallaan samalla ehkä tätä viestin tuojan, että kuka sanoo mitäkin. Björn Wahlroos. Mulla tuli teidän kirjaa lukiessa mieleen Björn Wahlroosin huomio, että et miten toisen maailmansodan jälkeen Suomen yritysmaailmassa oli ymmärtääkseni Björn Wahlroosin mielestä hyvä asia, että siellä oli paljon upseereja, jotka oli sodankäyneitä, ja siinä tuli semmoinen autoritaarinen mielenlaatu mukaan yritysjohtamiseen, jotenkin Wahlroosin mielestä muistaakseni Suomessa erityisellä tavalla, jota hän piti niin kuin ymmärtääkseni enimmäkseen hyvänä asiana, koska yritykset hänen mielestään on vähän niin kuin diktatuureja, niin kuin pitääkin olla, ja siinä tämä niin kuin sotilaskokemus tuli hyvin, hyvin mukaan. Ja hän asetti sen niin, että tässä on jotain suomalaista. Teillä tulee monia niin kuin pointteja, ja mihin nytkin viittasit. Että onko tässä Suomessa tämä talvisodan kokemus on tietysti, ja sitä muistellaan enemmän kuin jatkosotaa ja muita sotia, niin nyt tullut uudestaan taas helmikuun 22 jälkeen vahvasti tänne läsnä. Teidän teoksessa on hyviä, tosi upeita juttuja paljonkin, mutta yksi on näiden sosiaalihistorioitsijoiden teksti siitä, että millä tavalla, että joskus aiemmin muisteltiin vaikka 1860-luvun nälkävuosia semmoisena koettelemuksena ja kriisinä, josta rakennettiin jotain yhteistä tarinaa, ja miten se sitten muuttui niin kuin sodan muistelemiseksi ja sodan kautta rakennettu tätä tarinaa. Onko Suomi jotenkin erityisen militaristinen paikka? No Suomessa tietenkin militarismi ilmenee
omalla autenttisella tavallaan, ja se on tietenkin hirveän paljon niin kuin kytköksissä meidän sodan muistoihin, niin kipeisiin muistoihin, ja siihen, niin kuin, että siis sotahan koskitti tätä maata niin kuin evakoiden ja maa-alueen luovutusten ja kaiken muun niin kuin tosi rankkojen sotakokemusten jälkeen. Ei voi sanoa, kyllähän se oli Euroopassa monessa muussakin maassa ihan järkyttävä kokemus, mutta että meillä on ehkä jäänyt sellainen, että meillä ei ole purettu sitä tietynlaista sotakokemusta samalla tavalla, tai sitä militarismia ja militarisaatio yhteiskunnassa samalla tavalla kuin vaikka sitten jossain Saksassa on jouduttu. Et meillä on jäänyt hirveästi sitä sotaista juurta olevia käytäntöjä, jotka me nähdään niin kuin normaaleina. Ne on niin normalisoituneita, että meillä esimerkiksi itsenäisyyttä juhlitaan niin kuin talvisodan ja jatkosodan, toisen maailmansodan hengessä, vaikka niin kuin itse asiassa ajallisestihan se liittyisi paljon voimakkaammin sisällissotaan, ja sitä ei sitten hirveästi muistella, koska siinä ei ole mitään kovin kaunista muisteltavaa. Ja sitä on vaikeaa tehdä semmoiseksi niin kuin sankaritarinaksi, tosin kyllä sekin niin kuin, tavallaan se valkoisen Suomen ja vapaussodan niin kuin jonkinlainen eetos elää täällä Suomessa mun mielestä, ja sekin aika koskemattomana. Mutta joo, kyllä siis militarismi totta kai ilmenee jokaisessa kansallisessa kontekstissa niin kuin omalla tavallaan. Ja Suomessa se saa tietynlaisia muotoja, ja Suomessa se, sen purkaminen on, niin kuin ehkä aikaisemmin sanoin, niin se on jollain tavalla lapsen kengissä. Että semmoista niin kuin kriittistä katsetta myös näihin niin kuin historiakulttuurin asioihin. Vaikka niin kuin tuntemattoman sotilaan asemaan tässä yhteiskunnassa, siitä pasifistisesta kirjasta, miten se on muuttunut niin kuin puolustusvoimien koulutusmateriaaliksi, niin siinäkin on jotain todella kummallista, ja se on varmaan meille, niin kuin meidän yhteiskunnalle, spesifiä. Ja näihin olisi hyvä kiinnittää huomioon, ja näihin me toivotaan, että sitten myös muut tutkijat kiinnittää huomioon. Ja toki, vaikka heitin tuossa vitsillä nyt aluksi, niin toki mä toivoisin, että tähän maahan syntyisi muidenkin kuin pelkästään apurahalla toimivien tutkijoiden niin kuin yhteisö ja myös opetusta tähän liittyen, jota meillä ei ole siis ollenkaan. Ja ei se voi niin kuin koneen säätiön harteilla olla, vaan pelkästään, kun meillä kuitenkin on myös sotatieteellistä tutkimusta ja politiikan tutkimusta ja rauhan tutkimusta. Et kyllä mä toivoisin, että joku niin kuin korkeampi taho puuttuisi tähänkin asiaan, että tämmöinen pioneeritien tekeminen niin kuin penneillä, niin ei se tietenkään hirveän niin kuin pitkäjänteistä voi olla. Kyllä, aivan samaa mieltä. Tuossa oli, että Suomessa tämä suhtautuminen militarismiin ja tavallaan niinku se talvisodan henki on niinku vahvasti läsnä, niin tuosta ja kirjasta tuli ehkä myös se niinku vaikkapa Ilmari Käihkön, jolla on kaksi tekstiä siellä, niin jutuissa, että toisaalta meillä on jotenkin vaikea ehkä tunnistaa, että milloin me ollaan sodassa, niin kuin nyt Afganistanissa kävi. Ja mä itsekin joskus kattelin niitä, että miten niin kuin semmoiset maat, jotka nyt tässä niin kuin viimeisen 10-15 vuoden aikana oli Afganistanissa aika lailla samantyyppisessä tilanteessa kuin Suomi, niin niistä niin kuin puhuttiin, että me ollaan sodassa, me ollaan käymässä sotaa siellä. Ja Suomessa oli, ei, me ollaan jollain Afganistanin naisten suojelun retkellä, ja niin kuin Suomi ei ole sotaa käyvä maa. Ja sitten vasta kun sieltä lähettiin, on niin kuin myönnetty, että Suomi oli sodassa. Ja tässä tulee, että onko se niin kuin hyvä, tavallaan joku voisi ajatella, että se on niin kuin vähemmän militaristista, että ei hehkuteta. Virossahan sanottiin, että me ollaan Afganistanissa sen takia, että kun virolaisia kuolee, niin me toivotaan, että Yhdysvallat muistaa sen sitten, kun Venäjä hyökkää. Mutta siis jos militarismia niin kuin ajattelee ideologiana ja sitten ajattelee, että se on usein sellainen ideologia, mikä ei ole niin kuin kauhean julkisanottu, harva sanoo, että olen militaristi henkeen ja vereen, niin se, että me ei voida edes myöntää, että kun meillä käytetään aseita vieraalla maalla ja maksetaan siitä ja siellä jopa kuolee sotilaita ja ehkä myös kuolee jotain muitakin kuin suomalaisia sotilaita, jos me ei voida kutsua sitä sodaksi, vaan me uskotaan sellaisiin sodan narratiiveihin, kuten niin kuin Afganistanissa, että se on humanitaarinen sota ja siellä ollaan tekemässä vaan jotain hyvää ja sitten pyyhitään niin kuin tavallaan maton alle tai piiloon sellaiset ajatukset siinä, että se kuitenkin on niin kuin globaalia vallankäyttöä ja väkivallan käyttöä ja näin, niin mun mielestä nimenomaan kertoo siitä militarismista enemmän kuin se, että niin kuin myönnettäisin se, että tämä on avoimesti sotaa. Siinä Ilmari Käihkö ja Jan Wilhelm Honin luvussa niin käydään hyvin mun mielestä sitä
läpi, että miten Suomessa niin kuin poliitikot on ajatellut, että sota on jotain sellaista, mikä voidaan jättää niin kuin sotilaiden päätösvaltaan. Ja ollaan vähän niin kuin menty piiloon sitä sodasta päättämisen ja sotilaallisista operaatioista päättämisen niin kuin vastuuta ja annettu niin kuin tavallaan puolustusvoimille ja puolustusorganisaatioille niin kuin liikaa valtaa päättää itse ja jätetty ne samalla vähän niin kuin vähän oman onnensa nojaan, että kukaan ei ollut, poliitikot ei ollut oikein niin kuin riittävän valmistautunut tämmöisiä keskusteluja käymään, ja sitä käytiin tosi paljon myös, tai tosi liian vähän niin kuin myös mediassa, kansalaisia ei oikein tuntunut kiinnostavan, ja Suomi oli siinä ehkä niin kuin poikkeus, ja siitä on kuitenkin niin kuin tässä maailmassa, joka nyt ei varmasti ole ihan ensimmäisenä muuttumassa sodattomaksi, niin me ei ehkä kuitenkin pitäisi niin kuin oppia siitä, että me ei tehtäisi niitä samoja virheitä sit myöhemmin. Ja poliitikkojenkin olisi hyvä siitä napata kiinni, että Käihkö siinä sodassa artikkelissa lainaa jotain miestä, jonka nimeä en muista, että sota on liian tärkeää jätettäväksi vain sotilaiden käsiin. Et meidän pitää olla kiinnostuneita sodasta, jotta me ei sinne jouduta ja jotta me voidaan sit niin kun käydä siitä kunnollista keskustelua. Joo. Miten paljon sun mielestä sit on niin kuin mahdollista ajatella, että jotain siitä intohimosta ja osaamisesta ja muusta, mitä sotaan panostetaan, niin voisi niin kuin kääntää sillä lailla, että te viittaatte turvallistamisen termiin. Se on niin kuin meillä alan tieteessä niin kuin aika yleiseksi tullut termi, että miten joitain asioita, yhä uusia asioita aletaan käsittää turvallisuusuhkina ja sitä kautta ehkä rajataan demokraattista osallistumista ja läpinäkyvyyttä niihin, mutta nämä Antti Häkkinen ja Mikko Salsuo taisi nostaa esille, että voisiko, niinku mä en muista käyttikö tätä termiä, että olisiko vaikka ilmastokriisi semmoinen asia, että voisiko siitä joskus muodostua sellainen uusi teema, kriisikertomus. Ikään kuin uusi kriisikertomus, johon sitten sovelletaan vähän sitä samaa intohimoa ja paatosta, jota nyt on niin kuin sotatyyppisiin juttuihin, ja olisiko se sitten hyvä vai huono? Mä niin mietin, että kuinka pahaksi sen pitää mennä, että tämmöinen niin kuin kriisikertomus, että jos mietitään niin kuin nälkävuosia, jolloin yksi kolmasosa Suomen kansalaisista taisi kuolla, tai siis ei Suomi ollut silloin Suomi, mutta Suomen alueella asuvista ihmisistä, vai oliko se yksi viidesosa, nyt saatan heittää ihan mitä sattuu. Niin halutaanko me, että ilmastokriisistä tulee tämmöinen, että siinä tulisi potentiaalia tähän. Mutta sä kysyit jotain ennen ja mun piti vastata siihen jotain, mutta mä unohdin totaalisesti sen. Olisiko se ollut, että onko se sitten niin, että olisiko se niinku hyvä, että siinä olisi tämmöistä vähän niinku turvallistavaa turvallistumiskeskustelua, joo. Eetosta ja paatosta mä aina välillä pyydetään puhumaan. Mä oon kyllä käyttänyt turvallistamisteoriaa duuneissani ja ollut semmoisessa hankkeessa, jossa käytetään paljon. Ja sinänsä se on tuttu, mutta pyydetään usein puhumaan turvallistamisesta edelleenkin. Ja mä oon silleen, että militarismi ja turvallistaminen on kuitenkin vähän eri asioita. Että militarismi on mun näkökulmasta, tai niin me sitä niin kuin käsitellään, niin se on ideologia. Turvallistaminenhan taas ei ole ideologia. Se on niin kuin tavallaan politiikan keino, jolla jostakin asiasta, niin kuin, joka ideologisoidaan tai näin. Että turvallistaminen on sinänsä niin kuin tyhjä, mutta militarismi on jo niin kuin ideologisesti ladattu. Eli siinä on ne omat käytännöt ja näin, ja sitten turvallistamisessa mistä tahansa voidaan tehdä turvallisuuskysymys, jonka jälkeen siihen voidaan alkaa käyttämään vaikka sitten militaristisia tai muita niin kuin kovia keinoja ja kiertää demokratiaa. Ne on niin kuin tosi vahvasti toisiinsa linkittynyt ja vähän niin kuin sukulaisissa hommia, mutta eri niin kuin tason ilmiöitä sitten kuitenkin. Mutta turvallistamiskeskustelun tarkasteleminen niin voi hyvinkin linkittyä niin kuin sitten militarismitutkimukseen kanssa, että nyt tällä hetkellä tuntuu, että tosi monet asiat militarisoidaan tai turvallistetaan. Esimerkiksi kulttuurista puhutaan niin, että kulttuuri on nyt tällä hetkellä sitten jonkinlainen. Esimerkiksi tämä ei muuten tuossa kirjassa, tämä tulee seuraavaan johonkin. Että kulttuuri on esimerkiksi niin kuin tämmöinen, mikä tämä on siis, huoltovarmuusasia, että me tarvitaan suomalaista kansallista kulttuuria, jotta me pystytään suojaamaan suomalaista kansallista niin kuin, aluetta ja tilaa ja resilienssiä joltain vierailta vaikutuksilta. Mä en tiedä, onko tämä kauhean hyvä kehitys, että niin kuin tavallaan palatessa tuohon ilmastokysymykseen, että jos se niin kuin turvallisuus
Turvallisuutta on niin monenlaista, että jos me puhutaan vaan aina niin kuin kovasta turvallisuudesta, joka sinänsä on jo niin kuin mun mielestä tosi niin kuin ladattu termi, joka määrittelee sit muunlaisen kuin sotilaallisen tai aseellisen turvallisuuden niin jotenkin pehmeäksi ja vähäpetöiseksi, niin mä en niin kuin tiedä, että onko siitä turvallistamisesta kauheasti, onko se niin kuin hyvä ilmiö, että se menisi sinne, mutta ehkä me voitaisiin, niin kuin, me kirjoitetaan tuossa kirjassa, meillä on luku siis Iida-Maria Tammen ja Susanna Hastin ja mun kirjoittama niin kuin posthumanistisesta näkökulmasta turvallisuuteen ja sotaan. Ja ehkä mä niin kuin toivoisin niin, että me puhuttaisiin esimerkiksi enemmän sodan ympäristövaikutuksista, puhuttaisiin enemmän siitä, miten niin kuin ilmasto on turvallisuusongelma tai ilmastokriisi on turvallisuusongelma ja miten meidän pitäisi niin kuin yhdistyä sitä vastaan kamppailemaan ja miten meidän pitäisi puhua siitä, että militaristiset tai aseelliset keinot eivät ole millään tavalla niin kuin mahdollisia keinoja ilmastokriisin suitsimiseen, vaan ne nimenomaan kiihdyttää sitä tuhoa. Et meidän pitäisi päästä tästä niin kuin vallan, sotilaallisen vallan ja aseellisen vallan käytön niin kuin hiekkalaatikkoleikistä semmoiseen niin kuin globaalimpaan katseeseen siihen, että me nähtäisiin, että meillä on sellaisia yhteisiä ongelmia, johon ei voida aseilla vastata, vaan jollain ihan muilla keinoilla. Ja tätä keskustelua mä toivoisin, että käytäisiin niin kuin myös rauhanliikkeen näkökulmasta, ja on sitä käytykin, mutta mä toivoisin, että se ääni kuuluisi enemmän näistä leikkauksista. Rauhanliikkeeltähän leikattiin kaikki rahoitus tämän hallituksen toimesta. Elämme synkkiä aikoja, niin siis silloin myös leikataan niin kuin ääni tämmöisiltä tahoilta, jotka puhuu siitä, että turvallisuutta on monenlaista, turvattomuutta on monenlaista, ja näiden niin kuin kovan ja pehmeän turvallisuuden vastakkain asetteleminen ja budjettivallan niin kuin järjetön valuminen niin kuin sinne kovan turvallisuuden puolelle, niin se asettaa meidät toisenlaiseen vaaraan, toisenlaiseen turvattomaan tilanteeseen, jollaista me ei niin kuin tässä enää tarvittaisi, että niin, no joo, toivoisin, että näistä puhuttaisiin eri tavalla enemmän. Ja se on myös semmoinen, niin kuin, tämä mun on vielä pakko sanoa, vaikka me mennään yliaikaan, että mä toivoisin, että myös tutkijat puhuisivat näistä asioista eri tavalla, eikä menisi sen niin kuin, tavallaan semmoisen totunnaisen normatiivisen jargonin taakse, kun niiltä kysytään turvallisuuspolitiikasta, vaan menisivät ja avaisivat sen suunsa siellä televisiolähetyksessä tai radiolähetyksessä ja sanoisivat joskus niin kuin, asiat enemmän niin kuin ne on, eikä toistaisi sitä niin kuin, puolustusvoimien jargonia, joka on niin kuin, todella vahvasti tullut myös meidän tutkijoiden kieleen. Nyt tuli niin hieno loppu tiivistelmä tähän, että Noora Kotilaiselle kiitokset. Hänen ja Susanna Hastin Sodan pauloissa -teos on, mistä tämä löytyy täältä? Tästä ihan edestä, ja Noora todennäköisesti hengailee siinä keskustelemassa ihmisten kanssa tästä lisää, ja kynä sauhuten. Kiitos.